Ja näistä syntyy sitten vapareita laukaisupaikkoja ja vaikka mitä vaarallista. Petri Pasanen, Roman Jeremenko, Rasmus Schiller, siinä trio, joka on siellä juonimassa. Roman Jeremenko laukoo tällä kertaa, kova tykki lähtee, mutta Anna Novic onnistuu torjumaan. Tilanne kuitenkin jatkuu ja siinä on paikka ja pallo sitten maalissa. Suomi siirtyy 1-0 johtoon. Niklas Moisander, maalia kaivattiin hieman aiemmin ja maali tulee nyt. Suomen kapteeni iskee joukkueensa 1-0 johtoon, kun 35. peliminuutti on käynnissä. Ensin loistava vapaapotku Roman Jerevenkolta. Pallo palautetaan maalille Nikke Moisander 1-0. 4 vuoteen ensimmäinen maaottelumaali Moisanderille. Se on Teemu Tainio, joka palauttaa viisaasti palloa saman tien tuonne maalin eteen. Ehdottomasti Tainiota kypsä valinta ja Moisanderin ratkaisu vaikuttaa todella loistavalta. Pehmeä vasemmallan siivu tuonne takakulmaan. Hieno maali. Moisanderille maajoukkueuran toinen osuma siis.